Mä kävin ala-asteen musalinjalla, jossa meillä oli opettajani niin ääriuskovainen tyyppi, että se antoi meidän opiskella virsien lisäksi vaan klassista musiikkia. Meidän piti opetella biiseistä kaikki sinfoniaorkesterin soittimet ja me soitettiin myös nokkahuilukuorossa. Se oli ärsyttävää, mutta silti mä aloin tykätä tosi paljon klassisesta musiikista. Musta ei kuitenkaan tullut orkesterin jäsentä, vaan monien mutkien kautta DJ. Ja mun taustan takia mä olin tosi otettu, että kun Kansallisbaletti haki DJ:tä niiden ohjelmistoon, niin mut valittiin. Now I am become death, the destroyer of worlds. Now I am become death, the destroyer of worlds. Kuvaaks tää? Okei. Nykybaletti kokonaisuudessa. Mulla on joka illassa 2 settiä. Ensin 45 minuutin tervetuliassetti, sitten on baletit, sitten mä oon tehnyt väliajalle vielä musiikin tanssijoille ja sitten vikaksi vielä loppureivit, eli mä soitan 1,5 tuntia mun mielimusiikkia, drum and bassista, psykeen ja teknoa ja hausea ja kaikkea siltä väliltä. Mikä oli sun eka ajatus, kun sua pyydettiin tänne tai sut kysyttiin? Ekaa kertaa, kun Saaga, mun silloinen assari, joka on Monan ystävä, kysyi, että haluaisit sä oopperatalolle soittaa, että siellä on mahdollisesti sulle keikkaa, että mulla on tämmönen siisti juttu. Mä olin vaan silleen, että mitä, että onko tommonen edes mahdollista. Ja sitten mun heti eka ajatus oli se, että siellä on varmaan ollutkin muitakin DJ:tä ja esiintyjiä, että mä oletin, että se olisi joku vähän pienempi juttu. Mutta sitten mä kuulin, että mä olisin ensimmäinen DJ lämpiössä ja kiinnitetty esityksiä ja näin, niin mä olin silleen, oh my god, vähänkö siistiä. Mulla tuli heti semmoinen, että no niin, nyt mä annan tälle kaikkeni. Että ne pyysi muutaman biisin, niin mä lähetän niille 10. Mä lähetän niille parhaat osat, mä teen niille Abletoniin semmoisen potpurin, niin mulla tuli heti semmoinen, että mä haluun sinne. Toivottavasti pääsen. Että tosi niinku avoimesti, koska just kuulin, että sinne hakee muitakin, niin olin silleen, että no, jos se on mulle tarkoitettu, niin sit se on mulle tarkoitettu. Ja sit se oli! Mua pyydettiin tekemään siihen väliajalle musiikki, yhteensä 5 teknostemmaa, 20 minuutin pituisia 5 eri tanssijoille. Että ne tanssii ympäri lämpiötä ja sitten aina kun ne tapaa, niin ne stemmat soi yhdessä. Että siellä soi vaikka rummut ja bassolinja ja tälleen. Ja mun mielestä se oli tosi makea idea ja ihmiset oli tosi yllättyneitä ja iloisia siitä. Muistatko jotain erityistä iltaa, mikä olisi ollut tosi niistä esityksistä? Niistä yhtään, vai onko ensin? No siis vapun jälkeinen ilta. Laitetaan se numero tähän Monestranssi. Pim. Se oli aivan upea, koska ihmiset oli niin messissä ja sinne jäi loppuun asti tanssilatteja ihan tukossa ja tuntuu, että se tunne ja mun esiintyminen ja mä olin jossain ihmeen. Musta tuntuu, että mä oon itekin balettitanssija ja tälleen, että se oli jotenkin, se jäi mieleen.
sitten myös se niinku ihan eka ensi-illan ensimmäinen setti. Siinä oli silleen, että okei, että mä uskoin itteeni tosi paljon ja kaikki tuijotti mua ja mä olin silleen, että nyt mä annan näille niinku Suomen parhaan show, mitä on. Ja se, miten muut DJ:t ympäri Suomen laittoi mulle viestejä, että hei, kiitos kun oot viemässä tätä juttua eteenpäin. Ja musta oikein tuntuu, että Suomen DJ-yhteisö kannustaa ja tukee mua pienistä DJ:istä isoihin, niin se tuntui tosi ihanalta.